to be 36 years old and working almost non-stop. It will be nice to have money to pay rent, and also I'm almost running out of money. My bank account is almost empty. But like I said, I don't have almost nothing to lose. So of course I don't wanna be in debt or don't have money. But neither way, at least I wanna try something. I wanna try something. There was some YouTube account, Hustelman, who was sending me message, and he wanted to do video call with me, and he said that he would like to promote me and make me help me to get more followers and help me to get more popular and help me with my YouTube channels. And I was doing one video call with him, and I already knew that alright. Probably it can be scam. I have been scammed like that once before, 2022 or 21, 2022. I was like, all right, this is my own fault. I'm taking the risk. I'm paying. This is my own risk. And also this time I was like, well, I have nothing to lose. I have absolutely nothing to lose. So I said that, all right, I'm just gonna trust you and send the money and hopefully you'll promote me. And I sent it 250 euros. I needed to do some use my credit card. I still haven't even paid my rent, but I was like, all right, if this what I'm doing, I'm gonna bring it to the end, until the end, like end of the trip. Also this time I was giving chance. I don't even care that much if I have 200 euros. I lost 250 euros. To be honest, maybe it a little bit dropped my motivation to use rap music on the background. Well, I mean, I don't want to be racist and say all the rappers are scammers. Actually, before the trip, I was planning the trip that I was having money for the flight, and I was having money for the house, and I was having money for the I was saving 600 or 800 euros for the trip to buy things and eat in there. But our social service and government wanted to make me one example, so I needed to be in debt and scam it, and well, you see already. Alright, so also I need to do more debt to buy bread and matcha, apple and bananas for the breakfast. Also now I need to go to Ready. My credit card is actually I don't think it's anyone's business, but they wanted to that it was only money, or they were interested. Probably some woman has been thinking also during this COVID time and also in past that if they just go those places where it's rich man, it doesn't matter if they have debt or not, they can find rich man and they don't have to worry about the debt anymore. So basically now I have to do the same thing, but I'm not looking rich man, so I already see how it ends. I'm just getting debt and for no reason, but it's not my ideologic. It's not my ideologic. I was actually thinking to have money to do those things. Anyway, probably I'm checking the cover. My bank account is also empty. I have maybe 10 euros left, and I needed to start using my credit card. I did credit card to 2,000 debt, and then Finland let the kids use me again, and they made like one song about my money, something like baby girl, it's time to go jump, or something, like some scooter kid, like usually they are just our system is allowing people to just use me. So now I need to spend that 2,000 to get debt for no reason. I was by myself. I was thinking by myself. I was thinking to when I was getting the credit card that maybe
sometimes end of the month maybe I need to use some like 50 or 100 or 200 euros, and then when I get my salary or well, it depends the situation. Probably if I'm a full day working, then maybe I use credit card for buying something more expensive and then pay it back slowly. But then if I'm doing only this video blog and I don't know my incomes that well, then maybe it's just 50 or 100 euros. But I needed to just go stupidly on debt. Same thing happened in 2021. There was so much threats from different organizations that you need to pay money for nothing, and they were just systematically driving me. When they had chance to go top of me, they were like, everyone was so happy to start using me again. And hopefully I can pay my rent. It's day 8. I need to pay my rent day 1 or 2. Having now 2 months not being able to pay my rent. My debt is now 1,000 already. I was planning to maybe use my credit card 50 or 100 euros monthly, only for food or something important, but it needed to be failing on that area like they planned it, and many other areas. And probably before I buy those VR glasses, I'm trying to search different ways to, I don't have that much credit left, but I'm trying to search different ways to buy sex somewhere, because it's Father's Day, so I'm trying to search a little bit younger girl than overweight 60 years old Asian massage woman. That wasn't that comfortable for me. I still think it's smarter to enjoy it and have sex with someone who's also enjoying it. So, like I said, I went to Gigant and I bought this MetaQuest 3 headset and one battery, and this balance the head a little bit, and one cable, and hopefully it works. And my actual plan was to buy Apple glasses and Apple smart glasses to vision like mental health, better future for the world. But now I feel a little bit, I'm back to this like a little bit kids life, and also, well, probably I'm gonna watch some, well, I think probably most of the people, they first think that they're thinking porn or watching porn with those glasses, and then some games and some action movies and different actions and different videos and different. In many places that you can test the products, or you can see, you just need to buy something. And also I was having small buying problem because of the I needed to, they made nowadays the TikTok, they usually, now one kid made one like maybe 12 years old kid or something, made like some song about I'm taking 2,000 loan and spend it to you baby girl. So basically I need to go different places and took 2,000. I was taking they were planning that when I went to New York that I need to get in debt, and because their plan didn't work, I was counting my money actually right. Then they have been systematically try me on debt. So different places I went, I can't somehow in there. They always also tried me to took one debt in there, but I don't wanna get more debt. So basically I'm gonna pay that back in 10 months using my YouTube incomes. But anyway, now I need to hurry up. I'm gonna go to Lapinlahti sauna, and I
I don't want to sound bitter to buy something. I hope that it's making my relaxing easier to watch TV, watch porn. Joka tapauksessa kiitos Loputtomat Varat Oy, kun sponsoroit ton reissun. Mä joudun valitettavasti käyttää aika paljon mun omaa luottokorttia. Mun luottolaina alkaa olla nyt 1200, 1300. Ja ihan täysin turhaa. Mä oon yrittänyt kaikki nämä vuodet elää. Mä en ole koko korona-aikana käynyt baarissa enkä tehnyt mitään väärää oikeastaan koko aikana. Ja yrittänyt elää mahdollisimman terveellisesti ja luottanut siihen, että mä löydän naisen sillä tavalla, että mun ei tarvitse niin alkaa käyttää päihteitä sen takia, että se on ainoa tapa löytää nainen. But luckily now I have been able to, I still think it's a little bit sad to just watch porn at home and masturbate and then use your credit card to buy sex for prostitutes and have a meaningless sex. But of course, I have been also asking many prostitutes out to dinner or hang out, but usually they don't wanna. Usually, no one don't want to hang out. They also want money for that. I have been a little bit upset those times because of that reason, and sometimes I feel like some prostitutes they only wait for the richest man. They just wait for the richest man, and I don't know why I have that sort of feeling. Probably I go back on prostitution. I don't know. I still have some credit left before I'm completely broke. So probably I need to go back on that meaningless sex without any feelings and feeling good, at least a little bit good, 10 or 15 minutes, and after that feel like maybe 5 minutes good, and then feeling like shit and feeling like piece of shit. Like I don't really want to do that, but they don't give me other choices than that at the moment, because they just probably they alright. So at the end I went to just buy sex, and like usually I was asking if the girl wants to do something after that, go eat or hang out. Usually I'm trying to talk a little bit if they are interested, but usually they are not interested to talk neither. Also now I feel like disappointed about myself, disappointed about our society, angry a little bit, like I really don't wanna do this. I feel like it's humiliating for me, and it's not even that nice, but that's what they want. That's what they wanted. I feel a little bit shamed. I feel a little bit loser, like usually, even more loser. And so first they are laughing about, making joke about my dating, and then they're getting angry if I'm buying sex. So also at the moment they didn't give me our social service is now planning that I need to get in money problems and debt. So basically my credit card is almost the limit is almost ending. I still can't
I don't know. I don't know anything how to what they are gonna pay me or not. All the time it's just planned that I need to go bankrupt. I feel almost like all the time they're having planning that I need to start on firm and get bankrupt and get suicidal that way. So I go through the suicide every year like they planned. But anyway, I have the meeting next week. Maybe I put suit on and go that Kela meeting and ask what they are planning for me, because I think if it's planned suicide, that actually doesn't help me that much. Probably it helps those people that has been using me, that out of sight, out of mind kind of thing. But I went to Lidl. I don't have actually. My money is almost gone. I needed to be somehow stupidly use my credit card. I still think it's, well, all the time they just wanna end whatever I'm trying to do in my life. They want me to look more poor and more catastrophic. But anyway, I went to. So basically, our system has been working that way, that the Finnish man has been just trying to be more right about things, than to do the things be somehow more right than me. And the Finnish women, they think it's right to go places where there's more money around. So basically, and then after that, when it's like, when I have been just all the time just trusting them that they have something for me, usually the only thing that they have is that they try to force me to be gay to earn money. I'm gonna have shower, then I start eating, and tomorrow I'm gonna go downstairs to try that new restaurant. I still have some hundreds of euros my credit card left, so it doesn't matter because they don't allowed me to use my money smartly, or I just needed to destroy my money balance and everything. I was actually counting it correctly. I have been counting my money correctly and working for my money. I have been doing everything legally. I have been doing everything right, but the different organizations are breaking the law, making it wrong, unfortunately. But now I'm gonna have. Naapulaita terve. Hei, mä kävin tänä aamulla katsomassa mun pankkitietoja. Jostain syystä mun luottokortti ei näy tuolla teidän mobiilisovelluksessa, niin mistähän se johtuu? Joo, meillä on tällä hetkellä tämmöinen yleinen häiriötilanne meneillään, että asiakas ei näe niitä kortteja siellä OP mobiilissa ja luottokorttimaksallisessa on ongelmaa, että se ei oikein toimi. Tilannetta korjataan tällä hetkellä, mutta en osaa sanoa, että milloin se tulee siinä näkyviin tarkalleen, mutta toivotaan, että siellä päivän puolella saataisiin toimimaan, mutta se debit-puolen puolella sun pitäisi pystyä maksamaan ihan normaalisti. Aivan, okei. Okay. Mä hommasin ensimmäisen kerran luottokortin muistaakseni 2018. Näkyykö se teidän sieltä tiedosta? Mä en tällä hetkellä ton häiriötilanteen takia myöskään näe niitä asiakkaan kortteja valitettavasti, että tuosta asiasta suosittelen olemaan myöhemmin yhteydessä. Mutta me nähdään ne samat kortit, mitä sä näet siellä sun OP-mobiilissa. Että jos sä päivität sitä OP-mobiilia, jos sitä näet jossain vaiheessa rupesi toimimaan, niin sä näet sieltä. Mutta voit toki syöttää uudestaankin tuosta asiasta myöhemmin. Niin, mä vastaan, että mä silloin 2018 niin mä hommasin 2019 hommasin luottokortin ja mä en oikeastaan käyttänyt sitä juurikaan ollenkaan. Käytinköhän kertaakaan 2 vuoteen tai 3 vuoteen. Okay. Ja jostain syystä se peruttiin se mun luottokortti. Mä en tiedä mistä se johtui silloin. Mä luulin koko ajan, että mulla on luottokortti, mutta yhtäkkiä mulla ei ollutkaan sitä enää 2020 vuoden alussa. Ja mulla oli semmoinen
että se oli varmaan niin mietitty sitten, että mä jotenkin velkaannun ja menetän niin luottotiedot, mutta sitä ei tapahtunutkaan silloin 2018-2019. Ja sama tilanne oli sitten nyt tämän vuoden alussa 2023, kun mä tulin hakemaan sitä uutta luottokorttia, kun mä luulin, että mulla on ollut luottokortti koko ajan niin voimassa, mutta se ei ilmeisesti ollutkaan. Ja mä olin ikinä käyttänyt sitä niin luottoa juurikaan mihinkään. Ja sen jälkeen, kun mä menin sinne pankkiin, niin tavallaan mulla oli semmoinen olo, että mä oon menossa sinne luottoveloissa, että mä oon niinku tavallaan pilannut mun luottotiedot, vaikka mulla ei jostain syystä se mun luottokortti oli jo kadonnut 2019 vuonna, ilman että mä edes tiesin sitä. Mutta sen jälkeen mä hommasin uuden luottokortin ja sitten mä lähdin Los Angelesiin ja taas tuntui, että niiden luottotietoja olisi pitänyt mennä heti niin pilalle. Ja nyt sitten kun mä tulin takaisin sieltä reissusta, kun mä sitten osasinkin laskea ne mun raha-asiat oikein, mutta sitten mun raha-asiat sitten systemaattisesti taas täällä niin kuin, pilattiin, niin sitten tavallaan nyt mulla sitten on, niin kuin, nyt sinne on kertynyt sitä niin kuin, laskua myös. Ja käytännössä niin kuin, erittäin niin kuin, pakotetusti, että mä elin jo 2 kertaa niin kuin, konkurssissa ennen jo tätä, niin tavallaan mä tavallaan viimeksi kysyin sitä, kun mä hankin tätä korttia, niin noista sosiaalisen median tuloista ja kysyin myös siltä naiselta, joka mua palveli, että miten esimerkiksi moni nainen Suomessa hoitaa omaa sosiaalista mediansa, että onko heillä jollain tavalla niin pankkien tai teidän kautta niin avustusta siihen, että miten heidän niin tulot esimerkiksi TikTokin tai Instagramin kautta, niin mua ei jostain syystä, mutta jätettiin vähän niin ulkopuolelle siitä silloin. Sitä mä vaan, että jos mä siihen jollain tavalla saisin niin apua, että pystyisin mä tekemään tuon jollain tavalla niin järkevästi ton, että mulla kuitenkin nyt on kasvanut jonkun verran tulot sieltä sosiaalisen median puolelta, niin pystynkö mä se, että kannattaako mun niin siinä vaiheessa niin perustaa niin yritystä vai onko siinä jotakin muita vaihtoehtoja, että miten yleensä ihmiset niin toimii noissa tilanteissa tai millä tavalla te apaatte. Mutta niin kuin sä sanoit aikaisemmin, niin sä voit yhdistää mut johonkin niin. Joo, mä laitan sinne tilipuolelle, eli kerro toi kaikki tolle kollegalle. Mä kirjoitan tästä jotain muistiin, mutta selitä ihan omilla sanalla sit uudestaan vaan sinne kollegalle, mihin sut nyt yhdistää. Niin toivottavasti saadaan sulle nyt asiat sit kuntoon ja saadaan sulle järjestettyä joku tapa. Jes, kiitos. No, Aapo Stero. Hei, mulla on semmonen homma, että mä tein sosiaalista mediaa ja mä saan siltä jonkun verran tuloja ja ne tulot on jonkun verran nyt kasvanut viime kuukausina. Ja mä haluaisin vähän niin saada selvyyttä, että miten mun kannattaisi hoitaa tuo niin pankin puolesta ja niin veroasiat ja pankin puolesta ja pitääkö niin jossain vaiheessa perustaa yritystä tai että miten se kannattaa niin kuin, hoitaa tavallaan järkevästi. Mä pystyn tavallaan miettimään mun raha-asioita. Niin kyllä. No niin osaisitko sä suunnilleen arvioida, että kuinka paljon ne sun tulot on sitten kasvanut? Esimerkiksi, että paljonko sä siitä sosiaalista mediasta, niistä hommista saisit suunnilleen vuodessa? Vaikka nyt tänä vuonna tai sitten tulevana vuonna tai tästä vuodeksi eteenpäin, että kuinka paljon niitä tuloja sulle tulisi? No kyllä ne nyt on melkein puolella kasvanut, että kyllä se joka kuukausi on kasvanut melkein, tai sanotaan pari kuukauden välein se kasvaa melkein 100 eurolla se, niin per kuukausi se tulojen määrä. Joo. Epäiletkö kuitenkin, että voisikohan ne tulot, mitä sä niistä somehommista saat, niin olisiko ne alle 15 000 vuodessa? Joo, siis kyllä ne tällä hetkellä. Siis kyllähän ne voisi olla vaikka siis, kyllähän ne voisi olla miljoonia, kyllähän ne varmaan voisi olla niin ihan miljooniakin. Niin kyllä, mutta tällä hetkellä nyt vielä. Ja toki sä tiedät sitten siitä
Niin, mutta siis mutta siis tällä hetkellä mä kuitenkin tienaan sillä niin joitain satoja euroja kuukaudessa, niin sen tekemään niin kysyä, että miten mun kannattaisi toimia, että miten esimerkiksi muut ihmiset, ketkä tekee sosiaalista mediaa, onko teillä asiakkaita, ketkä tekee sosiaalista mediaa, esimerkiksi TikTokia tai Instagramia, että millä tavalla he esimerkiksi hoitaa heidän, tai onko teillä joku yleinen tapa, mitä niin suositellaan sosiaalisen median tekijöille? No ei ole semmoista yleistä niin tuolla, että just tuolla sosiaalisen median, jotka siellä työskentelee, niin semmoista ihan se riippuu siitä heidän, että kuinka paljon sitä työtä ja minkä verran tuloja tulee, että sitten jos se alkaa sulla ihan isommaksi ja tuntuu siltä, että alat ainoastaan sitä tekemään, että esimerkiksi se on niin sinun ihan yritys, että olet sitten yrittäjänä siinä, että se on se sinun työskentely, on se sosiaalinen media, että esimerkiksi, että jos on tämmöinen toiminimiyrittäjä tai sitten tokikin nyt, jos sitten ihan osakeyhtiö avaa ja siinä on se toimiala on se tuommoinen sosiaalinen media, siis semmoinen, että sitten jos niitä tuloja esimerkiksi se yli 15 000 vuodessa tulee ja sitten sulla olisi Y-tunnus, niin sitten tarvittaisiin se yritystili. Eli se 15 000, mutta tavallaan se niin pääsääntöisesti yleensä se niin 15 000, että sen yli kun menee, niin sitten kannattaa niin kuin... No joo, ja tokikin, se on vähän, se on niin tapauskohtaista, että kuinka tuossa sitten toimia, että lähtökohtaisesti niin, että tuommoista henkilöasiakkaan käyttötiliä voi niin tuommoiseen toimintaankin käyttää, jos ei ne tulot ei ole vielä yli sitä 15 000 tai siinä 10 000 paikkeilla. Että jos ne on niin tällä hetkellä tai arvioisi seuraavan vuodenkin aikana tuommoisia muutamia satasia tai tuhansia euroja. Joitain tuhansia se niin täältä. Ja sitten, että jos se... Mutta toisaalta mä oon tehnyt vasta tämän vuoden. Jos se siitä lähtee kasvamaan silleen reilummin, niin sittenhän sitä voi olla uudelleen yhteydessä ja miettiä sitä tilannetta. Että sitten voisi vaikka ihan aikaakin varata tuonne meidän maksuliikeasiantuntijoille, että vaikka tuommoista ihan puhelinneuvotteluaikaa, niin kyllä osaisi vielä paremmin niin tuohon vastata, että minkälaiset tilit sitten siihen olisi käyttöön. Siis mä nyt ainakin osaan sanoa, että jos niin tällä hetkellä ne on semmoisia sadoja tai tuhansia euroja ja sulla ei sitä Y-tunnusta löydä, että se sun toiminta on semmoista rekisteröityneen yrityksen tai yrittäjän toimintaa, niin voi tuota samaa käyttää. Mutta toki kannattaa olla siinä tosi tarkkana ja seurata sitten pankkiviestittelyä, että jos sitten tuleekin viesti, että huomaa, että tulee tuommoista erilaista toimintaa tuosta käyttötilillä, mitä yleensä, että nyt suositellaan, että voisit olla yhteydessä sen yritystilin avausta varten, niin sitten herkällä korvalla sitä availee, kun se on kuitenkin se käyttötilien vastaista on käyttää sitten yritystoimintaan sitä henkilöasiakkaan käyttötiliä, niin ettei tai sopimus. Mitä siis, sanoppa uudestaan, siis mä en tiedä, siis että henkilökohtaisen tilin. Joo, eli semmoista henkilöasiakkaan käyttötiliä, niin se on sen käyttötilin sopimusehtojen vastaista käyttää yritystoimintaa sitä, että sitten jos sulla on ihan Y-tunnus tolle toimintaan ja niin sun tulot ylittäisi se 15 000 vuodessa, niin sitten sitä henkilöasiakkaan käyttötiliä ei saakaan käyttää ollenkaan sen yritystoimintaan. Se lukee ihan niissä sopimusehtoissa, siellä on semmoinen kohta, että ei saa käyttää yritystoimintaa. Tuohon liittyen, että miten se olisi sitten järkevintä sun sitä sosiaalista mediaa sitten tehdä niin, ettei sitä liikaa kuormittuisi, että se tuntuisi semmoiselta selvästi työltä, että olisi niin työpäivä ja sitten milloin olisi vapaalla, että onnistuisikohan sitten joku muu tämmöinen, joka myös tekee tuota samaa, vaikka jos somessa pystyisit ottaa yhteyttä, jolla olisi samaa tyylistä, vaikka sitä sisältöä, niin häneltä kysymään, jos näkisi sen sun viestiä, että jos osaisi vähän neuvoa siinä, että miten se kannattaisi järkevästi tehdä ja vaikka sitten, mutta se tavallaan tässä se ongelma on, että kun tosi moni ihminen tekee sosiaalista mediaa ja he tekee sitä jonkun tietyn verran, kun ne on kuitenkin aika pitkälti katselukerroista, mutta sitten kun mulla on sen verran vähän katselukertoja, niin mä teen sitä tavallaan niin kuin tai ei nyt urakkatyönä, mutta siis teen sitä tavallaan, että mä teen tavallaan päivässä saman verran, mitä jotkut ihmiset saattaa tehdä niin kuin todella pitkässäkin ajassa. Niin mä jotenkin ei oikeastaan ole ketään niin vertailukohdetta, kuka tavallaan niin tekisi tavallaan niin yhtä paljon, että ne aika moni, ketkä muut Suomessakin tekee sosiaalista mediaa, niin se ei ehkä ole ihan niin puurtamista, miten niin itse tekee käytännössä, että
Mutta siis, Niin totta, joo. että sitten monesti, että mitä niin ehdotetaan sitten taas, mitä muut saattaisi ehdottaa mulle, niin se ei välttämättä sitten, kyllä tässä on niin kokeiltu oikeastaan vähän niin kuin kaikkea, että sitten nyt on vaan semmoinen tilanne, että mä vaan niin teen, että ne tulot on sen verran pienet, että joutuu tekemään niin jatkuvalla niin syötöllä koko ajan. Että kyllä mä alun perin yritin tehdä sitä sillä tavoin, miten niin kaikki muut suomalaiset sitä tekee. Sillä mä sitä yritin tehdä silloin 2020 vuoden alussa, mutta sitten nyt se on, tai nyt, en nyt ihan sillä tavalla, mutta kuitenkin lähestulkoon. Aavo. Kemisellä osuuspankissa soittaa tervehdys. No terve. Sulla oli varattu soittaa, että tähän yritin jo puolen aikaa soitella, jos olisi sattunut vastaamaan. Mutta No siis, nyt tämä se oikea soittoaika sulla oli. joo, siis mä olisin kyllä siihen vastannut, mutta niin mä olin just hakemaan pyykkää, niin Joo, ei mitään. Toki me yritin soittaa silloin, kun oikea soittoaika on tietenkin. Mutta niin aika varauksessa lukee, että yritystilistä kiitos. Minkälainen asia sulla on? no siis mulla on semmoinen tilanne tällä hetkellä, että mä teen sosiaalista mediaa ja mä tienaan sillä jonkun verran rahaa, kylläkin aika pieniä summia tällä hetkellä, niin Joo. sitten mut on käytännössä työvoimatoimiston kautta niin he haluaisivat, että mä olisin yrittäjä tai mut on luokiteltu yrittäjäksi heidän kauttaan, vaikka mä en käytännössä ole yrittäjä, että yleensä mä teen muun alan töitä ja sitten sosiaalinen media on pelkästään niin lisää tienesti, mutta tällä hetkellä sitten mulla on nyt ollut sellainen tilanne, että mä oon oikeastaan vuoden tehnyt pelkästään sitä sosiaalista mediaa, että mulla ei oikeastaan muita tulolähteitä ole ja sen niin sano vaan. Joo, onko maksettu sulle palkkana vai onko se sitten ihan yritystuloja maksettu? Palkkana. Joo. Mutta tietenkin jos on palkkana maksettu, niin se on silloin sun ansiotuloa. Silloinhan sä et periaatteessa tarvitse siihen yritystiliä, mutta jos se ihan yritystuloa on sillä tavalla, että sä et ole niin missään yrittäjän roolissa tässä sosiaalisessa mediassa. No siis mä yritin sitä tuolla Helsingin päin tuolla Opessa, mä yritin sitä selvittää, että samalla kun mä hain uutta pankkikorttia joskus alkuvuodesta, niin mä yritin sitä samalla siinä selvittää, että kun mä teen kuitenkin Instagramia, TikTokia ja YouTubea ja lähinnä ne mun tulot tulee YouTubesta ja se oli mulle vähän mulle epäselvää, että miten se homma toimii. Mä yritin siinä siltä virkailijalta pyytää siihen apua, mutta hän ei siinä vaiheessa jotenkin halunnut siinä neuvoa siinä asiassa jotenkin eteenpäin, niin mä en itse asiassa tällä hetkellä tiedä, että kyllä mulla ainakin mä itse miettisin, tai siis ainakin omasta mielestä mä oon myös siinä, että ne ei ole yritystuloja mun mielestä, kerta siinä on palkanmaksajana on Google kuitenkin siinä, niissä maksuissa, niin sitten. Joo. Onko sä tehnyt siis joku ihan työsopimuksen heidän kanssaan? Että sä et ole mikään tämmönen, miksi ne sanoo, tämmöistä niinku urakkatyöntekijä tai joku semmoinen, että sä teet jonkun YouTubeen jonkun video tai jonkun semmoisen, ja sä saat siitä sitten jo, miten nämä toimii nämä sosiaaliset mediat, että onko sulla yleensä työsopimus siitä olemassa? Joo, siis mä kirjoitin sinne 2 sopimusta. Sitä toista mä en jostain syystä löyä. Mä en tiedä, että mitä sillä on.
mitä silloin on tapahtunut? Joo. Joo. Mä mietin, että mitä sulla lukee siellä työsopimuksessa nyt, että pitääkö ne sua niinku yrittäjän asemassa siinä työsopimuksessa vai onko se ihan palkansaajana, saat niinku ihan niinku kuka tahansa töistä, mistä tahansa, että saat niinku sitä sun palkan, ansiotulon. Vähän riippuu siitäkin, että mitä siellä nyt on sitten sanottu siellä, kun mä mietin näitä, mikä moniahan on tämmöisissä niinku pelijutuissa mukana, että tekee jotain pelijuttuja, niin mä oon semmoisia työsopimuksia joskus nähnyt, että ne on ollut englanninkielisiä, että ne on pitänyt niinku tavallaan yrittäjänä sitä, joka tekee sitä peliä. Ja sitten mä mietin, että minkälainen tämä työsopimus sitten, onko se ollut kuitenkin englanninkielinen sullakin? Joo, ootas hetki. Joo. Minkälaista asemusta ne sua siellä pitää? Siis jossain syystä mä en niin ymmärrä, että mä jossain vaiheessa nuo kaikki tallensin oman puhelimeen, kyllä nuo kaikki. Siinä mielessä, jos sä oot ihan siis työntekijän asemassa, niin silloin sä et tarvit niin yritystiliä, mutta niin jos sä oot ihan sitten niinku, tavallaan niinku, yrittäjän asemassa, että sä teet tavallaan niinku, urakkatyönä jotakin, niin silloin ne katsoo se Google, että sä olisit yrittäjän asemasta, että sä itse maksasit niinku, omat niin alvit ja muut. Siis kun mä tein 2 sopimusta, mä tein Amerikkaan, missä mä maksan sinne elokuvaa, musiikkia, TV-yhtiöille, tai jos nyt oikein muistan, niin 30% veroa kaikista mun tuloista. Ja sitten toinen sopimus on Irlantiin, ja sitten niistä ei lähtenyt ollenkaan veroja, ja sitten mä soitin verotoimistoon ja haluaisin selvittää sen, että miten se verotus menee niistä tuloista, mitkä tulee Irlannista. Että Amerikasta mulla tulee aika vähän tuloja, mutta jonkun verran joka kuukausi, ja sitten loput tulee niin kuin Google Irlanti on niin kuin se palkanmaksaja. Niin mä en edelleenkään tiedä, että siitä Google Irlannista tai siitä niin sopimuksesta jostain syystä, että kerta se jotenkin, ne tiedot tulee niin hitaasti sinne koko ajan sinne tai mä jostain syystä pääsen aukaisemaan niitä tietoja tai pääsen niissä eteenpäin ihan älyttömän nopeasti jostain syystä. Niin minkä verran sulla on nyt vuosittain ollut sitten niitä tuloja, kun sä oot melkein vuoden tehnyt nyt sitten yksinään vaan tätä? Siis, ootas mä katson nää. Eli mä oon aloittanut ton, itse asiassa kaikki. Eli mä oon aloittanut tammikuussa, ja sitten se on alkanut silleen, että mä oon tehnyt ensimmäisenä kuukautena 138 €, sen jälkeen 88 €, 156 €, 200 €. Sitten on aika pitkään 200, sitten noussut 334, ja nyt on jotakin 447-500 per kuukausi. Ja sitten jos tavallaan niin jatkuu tavallaan tohon tahtiin
tai jos se tuolla tavalla niin nousee tuo palkka, mitä siitä saa, niin kyllä nyt sitten tavallaan jo varmaan niin vuoden päästä tai 2 vuoden päästä varmasti niin joutuu sitten niin perustamaan jonkun yrityksen, mutta kun mä sitä mä niin tässä just mietin, että kun omasta mielestä ei tällä hetkellä juurikaan niin kuin, ei pitäisi niin perustaa vielä yritystä, koska ne tulot on sen verran pieniä, mutta jostain syystä niin työvoimatoimisto ajatteli sen sillä tavalla, että pitää tehdä pelkästään sitä, että mä nyt itse niin tuommoisella tulolla niin realistisesti mä kuitenkin on niin tienannut 2 000–3 000 kuitenkin niin mun muista töistä per kuukausi, niin sitten tavallaan nuo nyt on mulle semmoisia yleensä niin ekstra tienestejä tai ekstra työntekoa siihen päälle, mutta nyt se tilanne joka tapauksessa on se, että mä teen pelkästään tätä, niin halusin mä tai en, niin kaikki sitten siinä vaiheessa, kun tämä kevytyrittäjyys olisi käynyt myöskin tunnuksettomalle, jos olisi vain kotimaan kauppaa tässä, mutta ei käy ulkomaankauppaa harjoittamassa. okei, no ollenkaan. Niin ei kannata siihen tuhlata nyt aikaa sitten aina. Eli se on aina vaihtoehto on tuo yritys ja Y-tunnus sitten sen jälkeen, jos yritystoiminta pitää aloittaa, mutta okei. Joo. Mutta selvitä nyt sitten, että jotakin ainakin mitä kuulostelee sinua, niin et tarvitse yritystiliä, että olet ihan työntekijäasemassa, mutta katso vielä se työsopimus. Ja jos tuntuu sitten, että siellä lukee nyt jotakin, niin semmoista, että sä olisit yrittäjäasemassa, niin sitten sä voit ajatella sitä yritystiliä sitten avata sitten tonne ja varata aikaakin tonne Uudenmaan osuuspankkiin, kun sä siellä asut, niin se on helpompi siellä sitten sitä, että jos mietit, että tarvit nyt sitten yritystiliä itselle. Mutta se toki tietenkin sitten, että jos sulla alkaa, että sä oot yrittäjäasemassa, niin se käyttötilihan on sitten semmoinen, että sanotaan käyttötili elossa, että yritystuloja ei saa ohjata käyttötilille. Eli silloin se on vähän niin kuin pakkopullaa sitten avata se yritystili, jos on jossakin tämmöisessä yrittäjän asemassa. Se olisi mukava tietää itsekin, että onko yrittäjä vai mitä niin on. Niin, aivan. Että mikä asema sulla siellä on, koska tiedän ainakin näistä mitä mä oon nähnyt, mä oon parikin nähnyt niitä semmoista, jotka tekee netissä jotakin pelejä jollekin firmalle, jollekin ulkomaalaiselle firmalle. Mutta anteeksi keskeytä, mutta siis mä kuulin yhdeltä kaverilta, joka jollain niin kasinoja noita pelijuttuja niin tekee, niin sanoi, että ne vielä niin pari vuotta on voimassa ja sen jälkeen ne jotenkin sulkee niitä, niin sitten jotenkin tuntuu, tai jotenkin niissä muuttuu ne joku säädökset niin joidenkin vuosien päästä, niin sitten taas tuntuu niin siltä, että no onko tuossa niin porukka niin 20 vuotta lypsänyt rahaa siitä ja sitten nyt sen jälkeen mä tulen tässä niin viimeisten joukosta tähän niin mukaan ottaa jotakin hiluja ja sen jälkeen kun siinä on jonkun verran järkeä, niin sitten se lainsäädäntö suletaankin jo niin saman tien. Mutta siis sehän mä sitäkään en voi tietenkään tietää, mutta siis kävi vaan, tai tuli vaan tommonenkin niin mieleen siinä, että mutta ehkä tuntuu vähän eri kuitenkin Googleen tai sitten kasinot tai pelifirmat, että en osaa sanoa, kun en ole semmoisiin tutustunut ollenkaan, mutta ehdottomasti nyt kannattaa sinun miettiä, mutta sanoisin näin, että jos on palkansaaja-asemassa siellä, niin en tarvitse yritystiliä, mutta jos sitten on ihan yrittäjä-asemassa ja tuloja alkaa sitten tulla sulla joka kuukausi sitten ja pääsääntöisesti nyt sitten tekisit sitten tätä pelkästään sosiaalista mediaa, niin kyllä sä sitten tarvitset yritystilin. Joo. Jos on sitten semmoinen asema sulla olemassa, käyttötilille ei saa ohjata yritystuloja, jos on yrittäjäasemasta. Joo. Niin, selvitä tämä nyt sitten ensimmäisenä, että ootko vai etkö, mutta vähän kuulostaa, että et olisi, kun mietit, että verottajakin sulta sitten ottaa niin ne verot siitä päältä jo. Joo. Sitten pois, kun sä laitat veroilmoitukseen ne tulot. Että mitä sä saat ulkomaan tuloja.
Oletko yrittäjä vai etkö? Joo, pitää selittää, että Suomessakin varmaan noilla, Googlellahan nyt on Suomessakin toimipisteitä, niin varmaan nyt jollakin tavalla, kun he ottaa yhteyttä, niin Niin. Jos et sanot, että sä haluat kopion työsopimuksesta. Eihän sä tarvitse selitellä mitään, että miksi sä haluat, mutta sanot, että sä haluat kopion työsopimuksesta. joo. Lukaset sen uudestaan, että missä asemassa sä siellä olet. Olet nyt sitten, että tarvitsetko sä yritystiliä vai et. Mutta vähän epäilen, että et vielä tässä vaiheessa välttämättä tarvitse. Mutta niin se ratkaisee nyt aika paljon se työsopimus, että mitä sillä sanotaan. Onko se vielä joku tämmöinen määräaikainen vai onko se joku toistaiseksi voimassa oleva vai minkälainen sopimus se on sitten? Niin, no, Onko se joku tämmöinen urakkasopimus tai... ei se varmaan ihan urakkasopimus voi olla kuitenkaan, että tai siis, että Jos se viittaa johonkin tämmöiseen urakkasopimukseen, niin silloin se tarkoittaa, että se on niin tämmöiseen yritystoimintaan, että he katsovat, että se on niin yrittäjä, että sä maksat itse omat alvit. Mutta jos on ihan saat rehellisesti palkkaa sieltä, no, kyllä mä saan sitä palkkaa, mutta tollehan nyt kaikki pyörii nuo nykypäivän niin yritykset ja asiat, mutta että miten tuo munkin niin sosiaalinen media sun muut niin pyörii, mutta siis että lähinnä vaan haluttaisiin niin saada selvyys, että miten nuo pystyy hoitamaan niin järkevästi ja oikeudenmukaisesti, että en mä vielä olisi tavallaan niin tämä puhelu, mitä me nyt käydään, niin mä olisin tätä puhelua niin halunnut itse käydä vielä tässä vaiheessa, että sitten jos mulla olisi noussut ne tulot tosiaan sinne niin kuin sanotaan 2000, niin sitten sen jälkeen tai sen päälle, niin sitten siinä vaiheessa mä olisin niin kuin ottanut teihin yhteyttä, että hei, että mulla on tämmöinen tilanne, että mä olen tehdä sosiaalisella medialla, että mä haluaisin perustaa niin kuin yrityksen, mutta sitten kun mulla ne tulot on sen verran pienet vielä, että ei se niin kuin, tietenkään sillä tulotasolla ei sillä tavalla ole niin merkitystä siihen yrittäjyyteen, vaan minusta ratkaisee kaikista eniten se sopimus, että mitä siellä sopimuksessa sanotaan, että missä asemassa ne sua siellä pitää. Niin se ratkaisee sitä aika paljon. Paljon siinä tarvitsee yritystiliä sitten olemastaankaan ollenkaan. Mutta vähän kuulostaa siltä, että et ole, mutta ehdottomasti nyt tarkista nyt sitten, että onko tämä vaan ihan tämmöistä ollut sulle tämmöistä sivutoimista niin kuin työtä ja verottaja nykäisee sulta sitten sitä teidän omat ulkomaan niin kuin tuloveron mukaan sitten se vero. Ainakin kuulostaa siltä. Mutta selvitään. Ja jos tuntuu nyt siltä, että olet yrittäjän asemassa, niin ehdottomasti otat silloin varaa-aika sinne Uudenmaan osuuspankkiin. Se on sulla siinä lähinnä. Käy siellä sitten se keskustelu sitten tästä yritystilin avaamisesta, että jos tuntuu, että on tarvetta sille. Koska yrityspuolella sitten kuitenkin ne palvelumaksut menee eri lailla kuin henkilöasiakkailla, niin nekin täytyy sitten käydä läpi ja kaikki muutkin asiat. Ja sitten sulla täytyy olla se Y-tunnus olemassaan, että se pitäisi sitten jo ihan niin kaupparekisteriin ja sillä tavalla niin kuin sinun ihan perustaa se itselle toiminimi, mitä sinä tekisit sitten tämmöistä sosiaalista mediaa sitten, mutta kun tuntuu jotenkin tämmöisen niin sopimuksen, jotenkin vähän tuntuu erikoiselta, minä en oikein nyt niin kuin jaksa uskoa, että sä olisit yrittäjän asemassa, mutta selvitän nyt ihmeessä, että mikä sun asema siellä on. no siis, no joo, siis tää on vähän vaan, niin no, joo, että Mutta jos yritys tulee, niin varaa aika sinne osuuspankkiin, Uudenmaan osuuspankkiin. Ja selvitään nyt sitten, kun jotenkin tuntuu, että on tämmöistä pienimuotoista tuloa vielä, että ei välttämättä. Mutta niin, jos asia on niin, että olet yrittäjä, niin tervetuloa yritysmaailmaan. Joo.
Aapo Larvo taas terve. Moikka. Hei, semmonen homma, tai itse asiassa mulla on muutamakin homma. Mä haluaisin ensin, Joo. ensin varmistaa sen, että onko mun pankki Helsingissä vai Kemissä. Joo, katsotaan tuosta. Saanko vielä koko nimen ja henkilötunnuksen, niin pääsen näkemään näitä teidän tietoja. Joo. Ja saanko vielä koko nimen? Aapo Eemeli Olermo. Joo. Katsotaan tuosta. Kemissä. Mä haluaisin vaihtaa se Helsinki. Mä en tiedä miksi mulla ylipäänsä on se Kemissä se. Joo. Toi asiakkuuden niinku, vaihtohan onnistuu siis, että niinku, jos haluaa, mutta se ei ole siis missään nimessä niinku, pakollista silleen, että pystyy silti käymään niinku, Helsingin konttorilla, vaikka se asiakkuus olisi sinne Kemiin. No mä haluan vaihtaa sen kuski Helsinkiin. Joo, sittenhän se menee niinku sitä kautta, että pitäisi niinku avata kokonaan uusi asiakkuus sieltä op.fiin kautta, niinku sieltä OPn pankkipalvelut ja tulee OP-asiakkaaksi, tai sitten ihan tehdä ajanvaraus sinne osuuspankkiin, mihin haluaa ne palvelut siirtää. Eli Mä en ymmärrä nyt mitä. Siis sanoppa uudestaan nyt. Joo, eli pitäisi niinku sitten netin kautta periaatteessa avata uusi asiakkuus sinne Helsingin päähän. Enkä mä voi tehdä sitä tässä puhelimitse. Me ei pystytä tästä niinku siirtämään suoraan niitä asiakkuuksia, kun se pitää niinku aloittaa ihan uusi asiakkuus periaatteessa sinne. Minkä takia pitää aloittaa uusi asiakkuus? Jos mä oon niin saman pankin jäsen, niin luulisin, että se nyt puhelinsoitolla tai tapaamisella onnistuisi, että onko se pakko tehdä niin netissä se uusi jäsenyys, vai eikö mä pysty sitä tälleen puhelimen kautta tai konttorilla käymällä niin hoitamaan? Joo, eli juurikin siis kaksi vaihtoehtoa, eli joko sieltä netin kautta avaisi sen uuden asiakkuuden, tai sitten menisi niinku tehdään ajanvaraus, vaikka tässä heti, ja menisi niinku ihan siellä konttorilla käymään, eli totta kai se onnistuu siis. Joo, no, varataan sitten aika siihen. Mutta ennen kuin, joo, voi varata se nytkin kyllä, mutta... Joo, no siis... Voin ottaa se siihen maaliskuulle, ei sillä nyt sinänsä niin kiire ole. Jos siellä on maaliskuulle aika, niin varataan se aikaisesti. Joo, täällä olisi se 4. päivä, se on tiistai, se on 10.45. Sitten keskiviikkona, eli seuraavana päivänä, niin siellä Se käy se ihan ensimmäinen aika, mikä siinä on. Se meni nyt kyllä täysin ohi multa heti, mutta sanoks vielä uudestaan se? Tuleeko Joo, se oli tiistai 4. maaliskuuta kello 10.45. Taas meni ohi. Mikonkadun konttorilla. Taas meni ohi. Sanoitko vielä kerran? Joo, 10.45. 10.45 minä päivänä? 4. päivä maaliskuuta. Se on tiistai-päivä. Sano vielä kerran, en vieläkään pystynyt ymmärtämään. Sano vielä kerran kokonaan. Niin Joo, eli tiistai 4.3. Tiistai 4. Kello 10. 3. Kello 10. Joo, 45. Joo. Ja mä lähettelen siis vahvistusviestin, tosta tulee ihan tekstiviesti. Joo, tämä oli kysymys, tuleeko mä vieläkään niin Joo, siinä on sitten kaikki niin päiväys, kelloaika. Ne on siellä ylhäällä. Sanotko vielä ton puhelinnumeron, niin mä voisin lähettää oikeaan paikkaan. 045 878 0099. Joo, niin mä lähettelen heti tosta tulee ton vahvistuksen ja 24 tuntia ennen tapaamista tulee sitten vielä muistutus siitä ajasta, kun sinne on niin pitkä aika kuitenkin vielä. Joo. Ja Sitten... onhan sulla voimassa oleva passi tai henkilökortti? Joo, sitten mulla oli vielä 2 muutakin asiaa tässä itse asiassa. Eli toinen on, että mun äitillä on vissiin käyttöoikeus mun tiliin, niin mä haluaisin sen perua sen käyttöoikeuden, että mä haluan, että mulla on pelkästään itsellä oikeus mun tiliin. Joo. Joo, pieni hetki, mä katson tosta sen. Joo, mä tarvisin sen nimen, keneltä se käyttöoikeus sieltä poistetaan. Eikö se näy sillä? Kun tää on tämmönen toimeksianto, niin meidän tarvii kysyä nämä kaikki, että tarvii nimen ja sitten tilinumeron niitä tilille. Joo.
siis mun tilinumero. Joo, kyllä. Eikö sä näe sitä sieltä? No, me tarvitaan tuohon toimeksiantoon kaikki nämä tiedot. Mutta mä oon kirjautunut tähän sovellukseen ennen kuin tää puhelu edes alkoi. Joo, kyllä, mutta kun teillä on useampi tili, niin tarvii niinku senkin puolesta. Niin, onko teillä antaa sit ihan viimeiset 4 numeroa riittää, ei tarvitse kokonaan luetella sitä? No, FI 735100201234868 86. Joo, kiitos. Niin sieltä tosiaan otetaan sitten pois ne käyttöoikeudet. Ja mikä se oli sitten vielä, mitä haluaisitte? Tuosta luottokortista ja K-Plussa-kortista, että siinä oli semmoinen homma, että mulle joskus 2018 soitettiin sieltä teidän puolesta ja haluttiin, että mä otan luottokortin. Ja sitten mä otin luottokortin ja mulla oli luottokortti muistaakseni 2 vuotta vai 2,5 vuotta. Mä en sitä kylläkään käyttänyt kertaakaan. Ja sitten mulla oli siinä myös K-Plussa-kortti sitten samassa. Ja sitten sen jälkeen, kun homma alkoi alusta 2020, niin se mun luottokortti yhtäkkiä niin hävisi. Mulla ei ollutkaan enää luottokorttia. Ja sitten se K-Plussa-korttikin hävisi niin siitä yhteydestä. Sitten mä yritin sen jälkeen sitä niin saada takaisin sitä K-Plussa-korttia siihen ja se ei jostain syystä onnistunut. Ehkä se jonkun vuoden mulla taas olla se K-Plussa-kortti, mutta sen jälkeen se ei taas jotenkin niin ollut millään tavalla niin mahdollista sitten. Ja sitten mä jouduin tavallaan ottamaan uuden luottokortin tuossa viime vuonna, koska mä lähdin Amerikkaan 2 eri kertaan. Ja mä tarvitsin maksuja varten sinne sitten luottokortin. Ja se varmaan oli suunniteltu sille, että mä niin velkaantuisin ja joutuisin siellä ongelmiin, mutta se meni ihan niin mun budjetin mukaan se reissu aika pitkälti. Ja mä en joutunut oikeastaan käyttää sitä luottokorttia juuri ollenkaan siellä, että mä olin laskenut se aika lailla oikein, vaikka mun elämä nyt sinne sabotoitiin sitten aika monella muulla eri tavalla tai pilattiin. Niin. Mutta sen jälkeen kun mä tulin takaisin, niin sitten mä joutuin 2 kuukauden aikana sitten käyttää jostain syystä, en tiedä edelleenkään minkä takia, mutta ottaa sen koko 2 tonnia melkein, niin kuin, mikä mulla on luottorajana siinä. Niin mulla on nyt se melkein täynnä se 2 tonnin niin luottoraja, että mulla on käytännössä oma idea sen kortin käyttämisestä oli semmonen, että jos mä sitä joudun käyttämään, niin tämän hetken tulolla, niin mä ehkä kuukaudessa otan niin kuukauden luottoa ja sitten maksan se aina kuun alussa pois tai silloin kun tulee palkka tai tuet tai mitkä tahansa, niin mä maksan aina sitten pois sen niin luoton. Mutta se piti jollain tavalla niin mennä todella väärin, niin se oli varmaan jo alun perin silloin 2018kin, vaikka silloin mä en käyttänyt sitä silloin ollenkaan. Niin nyt mä sitten kysyisin tässä vaiheessa, että kannattaako mun nostaa sitä niin luottorajaa ja millä tahdilla sitä niin maksetaan pois sitä niin luottoa vai miten sinne pitääkö mun menettää niin luottotiedot vai mikä tässä on niin seuraava etappi, kun mun mielestä se ei, ainakaan itselle ei kuulosta järkevältä, että pitäisi niin automaattisesti pilata omat luottotiedot. Niin se vähän jotenkin tässä nyt häiritti tällä hetkellä, että tai makseleeko kaikki ihmiset niin noita maksuja sitten ihan normaalisti takaisin vai miten se menee? Joo, mä voisin itse asiassa tässä kohtaa tehdä silleen, kun kuitenkin on tuosta luottokortista kyse, niin voisin tuohon niin korttipuolen expertille siirtää, että hän osaisi ehkä paremmin noista ja pystyy niitä luottorajoja muokkailemaan tarvittaessa ja pystyy muutenkin sitten maksutahdista katsomaan, mutta totta kai idea on se, että ei kukaan mitään luottotietoja menettäisi. Että kyllä pitkään joustetaan myös pankin puolelta näissä asioissa sitten, ettei tarvitsisi mennä sinne asti, että luottotiedot sieltä menettäisi kokonaan. Mutta mä voin laittaa tosta hänelle ylös jo silleen, että ei tarvitse kokonaan selittää uudestaan tätä. Mutta hän voisi ehkä paremmin katsoa, että mitä teidän kannattaisi tehdä, kun näkee tarkemmin niitä luottokortin tietojakin sieltä puolelta.
Joo. Niin sopiiko, että siirtelen sinne tästä? Joo, sekä. Joo, sen vielä tässä, kun kuitenkin muutamat jutut tehtiin ennen niin sen vielä muistuttelen nyt tässä kohtaa, että se ajanvaraus tosiaan tehtiin, että pystyt siirtämään sen asiakkuuden sit sinne Helsingin päähän. Ja muista käynnille ottaa, siitä tulee toki se muistutusviesti, mutta sano kuitenkin niin, muista ottaa henkilökortti tai passi voimassa oleva sinne mukaan, että se on tosi tärkeä. Joo, mulla viimeksi unohtui itse asiassa se passi ottaminen sinne, tai henkilökortin ottaminen. Sillä ei ajokortti ei vissiin käynyt tai... Juu, tähän ei ainakaan käy se ajokortti, että johonkin tiettyihin juttuihin ajokortti käy, mutta tämmönen, että kuitenkin niin siirretään se asiakkuus, niin tarvitsisi olla sitten passi tai henkilökortti. Ja ne käyttöoikeudet tosiaan poistin tuolta tililtä, niin niitä ei tarvitse enää miettiä, että oot nyt ainut, kellä ne oikeudet on sinne omaan tiliin. Selvä homma. Mutta mä siirtän tästä tuohon korttipuolen kollegalle, niin hän katsoo tätä tilannetta läpi vielä sun kanssa. Niin odottele vaan tällä linjalla, ihan pieni hetki, niin hän kuulee täältä ihan samasta linjasta sitten. Kiitos sulle. Kiitos paljon, mukavaa ystävänpäivää. Kuin myös. Kiitos, moi. Moi. Aamuleero tässä, terve. Terve. Hei, mut siirrettiin tosta asiakaspalvelusta tähän ja mulla olisi kysymyksiä mun luottokortista. Joo. Että mulla on aikaisemmin 2018 niin mä hommasin luottokortin, tai soititte mulle, että kiinnostaako ottaa luottokortti. Ja sitten mulla oli se 2 vuotta se luottokortti, mä en sitä kylläkään juurikaan käyttänyt. Mulla oli silloin aika paljon säästöjä, mä tein aika paljon töitä silloin, niin sitä ei tullut pahemmin käytettyä. Mutta sitten jostain syystä se luottokortti peruttiin sitten 2020 vuoden alussa, samalla kun mulla tuli niin kuin siinä erot sun muut. Ja yhtäkkiä mulla ei enää ollutkaan sitä niin luottokorttia ja samalla mulla hävisi K-Plussa-kortti siitä myöskin, siitä samasta. Ja sitten mulla oli tarkoitus, tai ei tarkoitus, vaan sitten mä ajattelin, no tämmönen tilanne nyt, että en oikein ymmärrä, että minkä takia, tai että miksi piti palata elämässä niin kuin jollain tavalla huonompaa vaihe, tai siis erilaisen, vähän niin kuin nuoruusvuosi uudestaan, mutta sitten 2023 viime vuonna, kun mä lähdin käymään Amerikassa 2 kertaan, niin mä tarvitsin sen matkalle, että mä sain ostettua kaikki jutut ja tekemään maksut, niin mä tarvitsin sinne luottokortin. Niin mun piti hommata uusi luottokortti ja se jostain syystä mulla oli semmoinen olo, että se oli ehkä suunniteltu, että mä olisin sitten niin todella pahasti sinne niin velkaantunut tai sössinyt sen niin luottokortin. Mutta se sitten meni ihan mun budjetin mukaan se reissu, että ehkä vähän yläkanttiin, mutta kuitenkin riitti ihan hyvin rahat. Nyt tässä niinku se itse asia. No sen jälkeen mun piti sitten pilata ne luottotiedot, tai ei pilata luottotietoja, mutta siis käyttää sitä luottokorttia niin kuin enemmän, entä oli tarkoitus, että mulle oma idea oli, että mä voisin nyt sitten auttaa sua, siis mikä on niinku se, mikä mä soittamaan asiakaspalveluun? Mun oma niin kuin idea oli, että mä saattaisin sitä tämän hetken rahatilanteen mukaan sitä luottokorttia käyttää sillä tavoin, että ehkä maksimissaan semmoisia 100 euron luottokorttiostoja per kuukausi ja sitten maksan ne joka kuukausi pois, että se pysyy järkevästi tavallaan. Niin, haluatko tehdä jonkunnäköisen maksusuunnitelman vai mikä on niinku idea? No, mä en nyt oikein ota selvää, että mitä sä haluat miten sinä haluat minun auttavan. Miten sä et ota selvää?
Niin, eli mitä sä haluat, minkälaista apua sä nyt tarvitsisit tämän luottokortin suhteen? Haluatko sinä luopua sitä luottokortista vai mikä? No siis... Mä en oikein ymmärtä. Siis lähinnä kysyisin, että kannattaako että miten muut ihmiset että toimii luottokortin kanssa, että kasvattaako ne sitä niin luottorajaa, että kannattaako ottaa niin enemmän sitä luottoa vai tehdä jonkunnäköinen niin maksu? Sitä luottoa kannata nostaa, jos ei ole maksukykyä, että jos alkaa velkaantumaan sillä ja alkaa tulee ongelmia, niin eihän sitä silloin kannata nostaa missään nimessä. Mutta kyllähän mun käsittääkseni meidän valtiohan on, niin meillähän on ihmiset elää veloissa lähestulkoon kaikki. Joo, no mutta kato, kun ihmiset kyllä, jos on maksukykyä maksaa ne pois, niin eihän siinä silloin ole mitään ongelmaa. Että siis, mistä se... Tämä ei ole nyt mitään velanneuvomispalvelua, että velanmaksuneuvontaa. Mitä se on naurattu? Haluatko sinä hakea luottokortillesi luottorajan korotusta? Se kyllä onnistuu, sen hakeminen. Ei siinä ongelmaa, mutta mä en tämä ei ole mikään neuvontapalvelu, että miten hoidat velka-asiasi. No, mä voisin nostaa sitä, jos sitä pystyy nostamaan sitä rajaa, niin mä voisin sitä nostaa ja sitten samalla kysyä siitä, että paljon se tulee korkoa ja minkälaiset niissä on ne maksuajat. No korkohan riippuu se, että paljon sulla on velkasaldoa siellä ja sillain, että jos et sä maksa kokonaisvelkasaldoa eräpäivään mennessä, niin silloinhan aina tulee luotolle korot ja tilihoitomaksut. Sori, mä en nyt ymmärtänyt mitä sanotko uudestaan. Että kun kokonaisvelkasaldon maksaa aina siinä laskun eräpäivänä, niin silloinhan ei tule korkoa eikä tilinhoitomaksuja. Mutta jos ei maksa sitä kokonaisvelkasaldoa, niin silloin aina tulee tietty korko ja korkohan riippuu siitä, että paljonko on sen hetkinen velkasaldo. En mä tämän paremmin pysty tätä asiaa sulle selittämään. Aivan, no nyt mä ymmärsinkin. Joo. Eli sulla on nyt kerrotko henkilötunnuksia koko nimen? Anteeksi, kysytkö sä ensin etunimen vai henkilötunnuksen? Henkilötunnus. Siis ensin henkilötunnus. Sinun henkilötunnus. Sanonko ensin nimen vai henkilötunnuksen? Niinhän minä sanoin, että henkilötunnus ja koko nimi. Selvä. Aapo Emeli Olervo. Joo. Eli sulla on täällä 2 tonnin luottoraja ja minkälaista luottorajaa sä hakisit sillä kortilla? No varmaan, eikö se ole 4000 niin kuin se seuraava mikä siinä on? No ei, siis kyllähän sä voit hakea vaikka 2500 tai 3000. No sitten 3000. Joo. Hetki pieni, niin avataan tuo hakemus. Mutta kyllä mä niin koen, että mulla olisi kuitenkin, niin kuin mä tuossa heti alussa sanoin, että mä olin laskenut sen sillä tavalla, että kun sä kysyit sitä maksukyvystä, niin mä olin laskenut sen sillä tavalla, että mä käyttäisin sitä niin 100 euroa kuukaudessa ja maksaisin sitten maksimissa. Ei sitä ole väliä, että mitä sä sitä käytät, vaan siis että haetaan nyt sulle sitä luottorajaa, katsotaan, että myönnetäänkö sulle sitä luottorajan korotusta vai ei. Ja oliko sulla meidän kautta asuntolainaa? Ei ole. Ei, selvä. Ja elämäntilanne, ootko avioliitossa, avoliitossa, naimaton, leski, eronnut? Naimaton. Yes. Ja asumismuoto, asutko vuokra-asunnossa, omassa asunnossa, vanhempien luona? Vuokra-asunnossa. Yes. Ja onko alle 18-vuotiaita huollettavia lapsia? Ei ole. Ei ole. Yes. Työtilanne, ootko palkansaajana vai yrittäjä? Palkansaajana kautta työttömänä. Joo. Saan palkkaa, Joo. mutta joudun hakemaan tukia myös. Okei, joo. Sitten ammatti. En ole valmistunut mistään, ei ole ammattia. No, onhan sulla jonkunnäköinen ammatti, kun sä oot töissä. Eli mikä sun työnimike on? Siis mä teen sosiaalista mediaa ja urheilun. Okei. Mitä? Työnantaja. Google. Selvä. Mitä Onko naurattaa? vakituinen vai määräaikainen työsuhde?
En mä oikein tiedä tarkalleen. Mikä sua naurattaa? Jos et sä tiedä nyt yhtään, että mikä jos sä oot palkansaajana ja sä et tiedä, niin ei tää hakemus tuu menee tällä läpi, kun sä et tiedä. Musta tuntuu, että nää nyt on vähän niinku hatusta heitettyjä nää jutut. No, millä Pitäis niinku ihan niinku rehellisesti näihin vastata. No, mä vastaan koko ajan rehellisesti. No sä et tiedä, että onko sulla vähän tuntuu oudolta, että sä oot töissä ja palkansaajana, mutta sä et tiedä, että onko sulla vakituinen vai määräaikainen työsuhde. No, mä en tiedä sitä. Jaha, selvä juttu. No mutta kerropas milloin se työsuhde alkoi, kuukausi ja vuosi. 2024 tammikuussa. Eikö nyt ole 2025? Piti vähän aikaa, tuossa meni väärin, niin 2025. Ja mitkä on sun säännölliset palkkatulot ennen veroja kuukaudessa? About 300-500 €. Jep. Ja onko sulla pääomatuloja? Ai mitä että? Että onko sinulla pääomatuloja? Ei, siis mitä on pääomatulot? Vaikka sellaisia, että jos sulla on sijoituksia jossain tai sulla on Ei ole sijoituksia. ja sulla on vuokralainen siinä ja saat vuokratuloja siitä. Ei. Ja mitäs velanhoitomenot kuukaudessa, paljonko maksat? No siis mä mietin sillä tavalla, että Ei sun tarvitse miettiä, vaan mitä tällä hetkellä maksat velkoja. Paljon sä käytät rahaa velanhoitomenoihin kuukaudessa? mihin velanhoito. Ei mulla ole mitään velkoja muuta kuin tuo luottokorttivelka, mistä mä en tiedä mistä se. Kuukaudessa? No sen 100 €, mutta kun eihän se auta mitään. Laitat hakemuksen eteenpäin, niin sieltä tulee saman tien se vastaus. Joo, eli ei ole hyväksytty toi sun luottorajan korotukset, että se perustuu tosiaan tuohon ihan kokonaisarvioon sen, mitä itse olet antanut tietoja ja mitä osuuspankki saa verohallinnolta ja Suomen asiakastiedolta, niin niiden perusteella sulle ei voida tätä korotusta myöntää. Siis mihin se perustuu? Kyllä mä omasta mielestäni oon omasta mielestäni mä oon kunnollinen mä oon niinku rehellinen ja kunnollinen veronmaksaja, joka niinku hoitaa aina raha-asiassa oikein. Mutta se perustuu kokonaisarvioon, tämän tarkempaa syytä täällä ei ole. No sä sanoit syyksi sen, että sä sanoit syyksi sen, että sä et saa miettiä. I needed to call bank. I was trying to solve some issues with my credit card and my card, and like I said before, I was having the K Plus card on my bank card, so I can get the bonus things whenever I use my card, and also I needed to solve other things, my credit debt. That I don't know why I needed to do that automatically. Somehow our system has been forcing me to basically they have been driving me automatically to disaster after disasters. They somehow thinking growing me as a person is that people need to just go different disasters. So basically I also, if that has been their system, probably our whole system is gonna get in a disaster at the end. But anyway, the first woman who was trying to help me, she was actually kind of nice, and she was actually trying to help me and treating me like a human. But the other woman, she was somehow, I was feeling like she was hating me, and I was feeling like she didn't have any respect, and I was feeling so much like abusing or like solving or something again. First I'm gonna eat my breakfast and then see if I
if I have energy or time to go skateboarding before the meeting. I'm gonna change my bank to Helsinki. I've been living here 15 years, but my bank has been here. Hopefully I said it right. It has been in Kemi, and so I'm gonna move my bank also to here because I live here, so it's easier and smarter. So the meeting is a little bit later today, so basically I have time for that to do something. And because I woke so early, I have even too much time for that. But anyway, I'm gonna have a shower and then after that go to bank. So now I'm already in Kaisaniemi. So next I'm gonna go to bank and change my bank to Helsinki instead of Finland. But next bank and then cooking and then gym. And hopefully my schedule is getting a little bit busier. Alright, so now I already went to bank. I don't know, I was almost late from there. Also, I'm super hungry. I haven't been eating anything after breakfast. So at the end of the conversation, like usually if I need to go do some kind of important conversation, I usually need to go there starving. So that's how my talking is getting a little bit more difficult. So in 2 weeks my bank is gonna change from Kemi to here, and somehow, and also because they said that my Google work is not like enough, and because I need to get money from Kela, they can't continue my credit card, and instead I need to go back to debit. So like usually I need to go back to teenager. Like I just feel like I'm not living in my own life all the time. I feel like I'm all the time like getting adult and getting back to feel like 15. I feel at the moment that I'm 15 or 14 years old, balancing that kind of money things, and in reality my mind is on trillions and billions all the time, and instead I'm handling some kids' money or teenagers' money at the moment. So basically I'm still just not myself. Go back home, and hopefully I can start living and feeling that I'm not 15 or 14 years old, and sometimes I feel like also if maybe some people they think that the things that I'm doing is like childish, but I think almost all the Finnish people's how they handle money and think about money, I think that they are like kids if they when I'm thinking real money, and when I'm thinking politics in the United States and the things that are actually happening. But anyway, I'm going back to debit card instead of credit card. It's still hard to believe that I don't have enough, like that I'm not enough, that people are not trusting me enough to get credit card. It's kind of joke. It's joke for me that people think that I'm not honest enough to have credit card. I think credit card is about honesty and responsibility about money and about the future. Also, I was struggling doing my signature. I was doing my signature 5 times differently. Because usually when my level of needs drop somehow, so now I didn't know how to write my name anymore, or and signature is also spinning signatures. That time I was doing 2022 or 2021. So I think the best way to write your name is that way, that everyone can read the letters instead of like doing it like I think it's the smartest way is to write your name sharpest and the smartest way that you can do the real letters instead of like some random mess. And the best way to do your
identity is best way to do your identity is your face ID and your fingerprints, and maybe there can be some numbers included, but I think that's the best way. But I'm like usually I'm going a little bit like back in time, so now I feel like 14 years old again, and somehow feeling stuck, like I feel like I'm not allowed to like get anywhere in my social media or my works or anywhere in my life, like I was feeling already this morning again. So I'm a little bit concerned that this kind of life is not enough for credit cards. So now I want to see more about the other people's how they get their credit cards, what kind of choices they have been doing in their life and during the COVID times, like how they have been building their what is the word for the how they have been building their portfolios or briefcases. I think I have been trying to think everything so smartly all the time. I don't know for what reason I always need to end up back to being some teenager or feel like I'm 14 or 15 again. Like word K, like wow, like it's so like it's so someone say it loudly or something, and